Morjens. Ois uudet menot ja kujeet. Muutin justiin eilen uuteen kämppään. Mä vähän kuvan tässä aluksi vähän minkälainen kämppä mulla on. Elikkä tossa on mun keittiö. Tollanen vessa. Siellä pyöriikin nyt kone. Tollanen. Sitten on mun olohuone kautta makkari. Ja eteinen kattovaatekaapit. Eteinen ja vaatekaapit. Noin. Joo, no mennäs asiaan. Elikkä nuuska-arvostelu. Granit. Portion. Sain kaverilta kiekon. Avasin tänään. Joo. Vähän nuuskaa on, tiedän. Olen koittanut jo. Mitenkäs mä laitan kameran parhaiten tohon? Enpä oikein mitenkään. Tai ehkä se on. Ootas. Elikkä tällainen. Haju. Maussamaton. Vähän sitruunan hajuinen. Pussit on tummia ja kosteita. Iltaviitti. Joo. Haju joo. Hyvin sitruunainen. Haju voimakkuudelle 4/5. Kiakopisteelle 5/5. Rupee valuttaa noin 10 minsan päästä. Korjaan. Rupee niinku potkimaan 10 minsan päästä. Hän valuttaa tosta 40-50 minuuttia. Potkii mukavasti hyvää nuuskaa on. Joo. Olisi jollain vähän päälle vetää pienet hörpäin derukset. Koska mullahan löytyy Megaforce. Kyllä. Kyllä tekee terää. Joo. Elikkä suosittelen, jos tykkäätte sitruunasta. Jos tykkäätte jo sitruunasta, ostakaa Granit Portion. Tässä tietenkin omalla tavallaan on oma makunsa, hajunsa, mutta joo. Näin. Kattokaa, tykätkää, kommentoikaa. Ja näihin tunnelmiin taas kerran. Ensi kerralla arvostelussa ois Odensin lakrits vaikka.